Jikipilkintä on tullut jäädäkseen. Ja tähän shortsiin anna jo ennakkovaroituksen, niin tuun kertoon näiden uittamisesta, miten jikipilkinnässä tullaan uittaa näitä niin sanottuja passiiviuiton jikejä ja kuinka tehokkaita ne on nimenomaan ahvenelle ja kuhalle. Nämä vaatii oman uittonsa siellä jääkannen alla, mutta on tehokkaita. Ja samoin käydään siinä läpi, että miten nämä rikataan, nämä niin sanotut kuolleen uiton jikit. Kyllähän nämäkin on ihan toimivia nämä lapiopyrstöt ja osaavissa käsissä. Se antaa ihan aktiivisen uinnin tänne, mutta passiiviuiton jikit nimenomaan niin kuin lapiopyrstöset vaatii oman uinnin. Olkaapa ensi viikolla kanavilla, niin kerron ohjeita ja vähän omia vinkkejä. Niitä on tullut kyselyjä niin paljon. Ei muuta kuin kireitä siimoja. Nyt on jikipilkintäkin kuumimmillaan. Moro!